paitsi julkiseksi, mutta tällainen pieni pikantti yksityiskohta 2011 ennen vaaleja, kun toi Timo Järvi tuolta Hämeenlinnasta oli ehdokkaana, oli kaikki vaali nämä vaalimainostaulut jo Timo pystyttänyt, niin helosta elo tuli lankoja pitkin, että Timo pitää ottaa ne alas ja vaihtaa kuva, koska hänen vaalikuvansa on liian seksuaalinen. Siis huom, miehellä, miesehdokkaalla kuva liian seksuaalinen. Että tässä